5+5. There'll be two games at 5+5. And after that, if it's 1-1, there's going to be an Armageddon game. Yeah, of course. But otherwise, it's you just there's going to be a draw about the colors. Tässä on 5-5 ajat. Se on niin iso, ettei kertaa mainita. Ready? Just start the game. Thank you.
Tack för ordet. Gud, mind. Ja. No, mate. But okay, I can squeeze. I can take this. I'm sorry.
Thank you.
pitäisi ottaa tästä päästä. Eikö se ole ihan helpot? Eikö se helpot? Tää kamera täältä pois. Saako sen nostaa siitä? Painataan nappia. Mitä nappia mun halutaan painella? Stoppia vai? Stoppia joo. Standby. Reset. Joo. Mä en mietin. Delete. Mitä nappia mä painan? Mä en uskalla painaa mitään. Tuut, hei.